eikan sentään enää. Mistä tämä kunnia? Herr professor, herr perkele! Miten sinä nyt täällä? Mitä sinä vielä tahdot? Eikö kaikki olekaan vielä minusta riisuttu ulos? Eikö? Eikö? Eikö voit ole sinun jo kokonaan? Vai näinkö minä taas vain? Näinkö minä hatres minorum gentium pikku ukkoja? Sininen on maailma, viisi sinistä veljistä, jospa se kelpaisi sinulle, kirjoittaisinkos minä sen? Katso, siellä on yksi. Katso, minulla on kulossa piru. Minä sitä ravistan. Kas, se ei tykkää, kun sitä ravistaa. Katsos vaan tätä, siitä saat piru, siitä saat sinä. Mutta herr professor onkin sanajoukkoa. Pater minorum gentium. Eli siis pikkuukko. Niinkö? Sehän sinä olitkin. Aika pieni kylläkin. Eihän sinua edes olisi ilman minun näkyjäni. Eikös niin, herr professor? Vaikka sinä muka tuhosit minut. Mutta miksi? Minkä tähden niin säälimätön vaino? Kerro. Voisit nyt edes kertoa, me olemme kahden, edes nyt, kun kaikki on jo ohi. Mitä? Mitä nyt? Mitä?